Pitäis hitsata semmoset tuet. Pitääköhän mulla merkata tuonne ja... Joo, kyllähän minä tuonne tussilla tien merkkiä. Joo, ja näihin pitää tehdä jotain. No niin. Siinä on nyt tuota... Tuo on vähän niinku lumilevy. Se sopi sitä. Se sopi sitä irti ja tuota... Sitten se pystyy kääntämään ja täällä on tämä
Joo. Piti vähän tuolta hitsata. Sitten